No, det är min ärliga låtna baby. Blast from the past. Tolsmuistot. Täältä tolsmuistot. No. Niin kun jo vedet tahka, niin muistatko tuossa mikrofonia? Mutta olet tuolla eikä. Mä taksin. Ja då går jag vidare från de ben danna. Oho. Ja alta vainit. Kuoktlo ja kaikki spellan taamaimus. Akta, ja. Ai tuulen makka tolles muistot. Ai voi. Tuulen tei tolles muistoi. Hää? Ai jäämän. Just makkan nuanta leikka. Olet ne äpyli vietsät. Ja tämän kakkan. Ai tuulen voi jäämän. Mulla ei sen tietänä plohkaa, kun mä spellan taamaimus. Just tämä on kun vähän muista, kun tää toimaa. Teillä on aina tehdä ikään on YouTube. Ja niin tällä online video maailma ilman nu stories. Mä muistan millä aiemmat sohkaa, että okei. Steam players around you. Le kan gärna hålla mot det porn polaris. Det kan vara mot en kodegänlas löken. Det blir en hålla polaris. Det blir ju polaris. Steam Times, Local Times. Ja, aloittaa mut diihtelys just. Mitä mä läimme moja Emil Juuso ja akta barnegnammalla aili. Millä aiemmat internetin kähtsät videoit. Kohta holmus pelletään ja kohta valtii pormus aikit. Niin. Tällä oli no mintä hommaimme visst. Kolmojakin mä vaadin, että jatkaskoulu viiderkoon gymnasium kohti Ruokilli. Just, kohta täällä. Tässä muuten laakantri. Just, kohta täällä. Ja minun kähteli muistit. Kai niin tahka. Ja kai... Sä saat se kahtsana vaive ikuoska. Aivan kyllä, mä tahtan valtaan. Eikä nää häntä leikki, just. Kun mä tahkan verrata. Joo. Mä tes vaive koska jäämä. Nieli joka lähtsi, just. Tee! Kai musta tolus muistohen valla purjet. Enkä tää tolus pro gamer vain nyt. Ja tämäkäs jää. Komo tahkinkä? Just det. Nee, leike. Ja, tolus pro gamer. Tää me spelemme kolmojakin. Varsinko min hiukan ei vahpan tops koulun. Tämä on miten open, kun me meihkin. Sama missä kyllä sinne mihket tuulena, koska juulelis.
Shit, Makkar Pro Gamer moves. Alamage. Ai, vain tal. Makaraike musadda. Lägätä Porn Polaris. Yes, mä tsekui Porn Polaris. Chad Edgar ja Kimmo Junkkeli. Så mä hade sekundopin nautolis muu. Tänne järven huai muit tollut sitten. Soit lehkeemme semlaakan tolls gamer kun mu oi tuulen. Ei mä vaatin tekas koulukosi. Min sekta klassilla ja mä slet tuossa tiihtyy. Eli mä en tekee mediaskoulu. Media ohpois mä vaatin. Ja millaiset tohkaa spela helastumaan ja mä ofta koska millaiset spela Doom multiplayer. Ja mä muistin just te haikki voi Quake näin. Oliko houdal pohtaa, mutta oliko muistan että te haikki kun mä installeerti että tiihtyy mä mislet. Ja millaiset spelati kallukella. LAN multiplayer. Muka oli muist makka Quake nummara leika kohta kolman jäljellä vihta kuhta tietä kahta uhtsia vai mahtavat. Mä en muisti Quake nummarit. Ja kalle Quake kaunit. Mun euro muistin taas jo ketsanammanai. Tein se elastumaan ja namma. Tää oli jo kekkar cross vai mieli. Ja mä ennen kuin taas rehtimeltä muiste namaa. Mä ennen kuhka juttu, että mi leijä spela. Me laiva spela. Miesi namait. Ja kiivas kuhka juttu tämän. Ai mun päästä tähän Across. Mi laiva Acrossin kohti. Mä en muista, mä en kosta pohta namma. Leikas taas teka namma. Across namma. Joka lakan namma. Across. Ja mi laiva. Ja mä laivin te kuhka juttu tänne manjana, kun alkaa muistaa, että siitä ollut. Mia leikkaan spelnamme ja kaunu kadda hen. Tää oli joku ahti. Kyllä kuhkaa skirjoitan. Mennään vähän läpi. Ja musi oli outpäivä, kun tuli kaafukossia. Kaafukossia musi outpäivä. 3 ohtsia on kelle, et tiedä. Nummer 13 ohtsia. Musi kaafukossa outpäivä. Ja tää kaafukossia. Mä vain tällainen, sulle ei muohkaisessa. Ja mä saanut noin speelipirra. Ja tämähän nammoi logoja elastumaan ja teillä joku juste. Nuo leikketä namma. Ja mä olen mankalohjakia. Mankajakia. Juttat täntä. Mia leikkaisi peillä namma. Teikö alkaa nyt pessä niin jalkapajas, muistan. Mulla on tei huatsi pormusaikkit. Mä minun rektää muista kohtakkai tahkat. Tätä leältä storjamus vaatties vuotta. Ja tää oli vain skuulaikeli elastumaan ja tämmöllä on myös kouluspellat. Ja Doom ja Quake. Ja jähkit. Mä tein vain tälle tahaike. Kun sahtii laikuit konsolit. Ja kiirunnes oli kiruna video tänne. Sahtii laikuit konsolit. Ja mä kamin vain min killellä, että minkä arvomien ja tieppeleimme pajassa, että minkä laima johko vahkulohpu roktu haluamaan ja koska makka kille valta leimas koslets pajassa, että onko tää kuhtaas vai määrävää vai suijaa vai
Niitä vallee. Mitä kalaimaa roksite? Johka vahkulohpada. Päärjäkä roktuja. Passien tevas kiiruni. Tuulena. Passien tevas kiiruni. Ja muistaa me laima Emil Juusin laima. Ja Olanttinen laima muhtimin. Olantti Keimimin laima. Kirnaa viidion passi ähkä. Nu kolliamme kiirnin laima muhtimin. Jollakaan viedzät laikoit Nintendo 64-konsolla. Nintendo 64-konsolla laima laikoit. Ja laima spella. Kittaa tuorasta hähki. Ja talvat emmassa rohtuvat. Mä jahkaan vihtoilla runnamausia. Eikä päivä välikä vahkui. Tämä ei muista. Eikä vahku hadde, välikä päivä hadde. Ja minä laima spella GoldenEye. Nintendo 64. Vielä pähtää muisti. Ja minä laima hirveä laima spella. Ja te haikki multiplayer. Eilen te golden tohkana. Joka sen Itä skärmar så aina ja teillä oli split screen multiplayer. Det är jälkeen hiukset. No lei. Metal Team. Tää vain tää hille. Tää spelar lite kuin Escape from Tarkov ja Call of Duty. Att han har alla spelat. Kolman jäi Timo. Ikossa outa mikä sä? Tämä niin no joo tehtä sitten likana mihkä saako tää. Tää ja Quake ja Doom. Just no mitä täällä? Action Supercross. Ja täällä lega elastamaan ja kokte. Legal tänien min kohti med tän Across. Joo, okei joo. Tää oli tämmöinen voi oudolla elastomaania. Joo. Tänne min kohti med tän Across. Juste. Ohtsalokin tietää tää fohtana. Just tällä markin. Ohtsalo kahtsa markin jatkas kuuli gymnasie. Juste. Tää oli tämmöinen voi oudolla elastomaania. Mutta mun kohdassa spelan täällä. Min spelar miten elastomaania. Tanja min kohta med tän Across. Just det. Tämä tiedän tällä joo. Det är min diehti Tanja. Elastmaania.com. Min vaine taas. Joo, te. Tää oli, muistanko tää puoli. Tää oli hui. Tää oli huivaiva. Tenko tää hilin vuorra? Tää hilin ivehäk vuorra. Min kästin trailer. Joo. Tää hilin ivehäk soma. Joo, muistanko tää puoli? Ja minkä me spelan elastamaan, eli me spelan vailla kuhkeita poi tahti. Eli joku ja tässä on nokoi tahti. Elastamaan ja spelan. Mutta en tiedä, eli Tanien min laima tälle tolien kohti tän Across. Ennen kuin kannaktamana mä Action Supercross oudolla elastamaan. Just. 2020 marks the 20th anniversary of the game. Joo. Released in 2000. Mutta tää ei ole rekta tolla me teivassa. Kuokti tuhat, tälle mä alkan jatkas kuin oftilla kahtsi. Ja tää puoli jäskä kuokti tuhat. Tää merkkaa, että mä olen spellantaa. No mä yritän taas pelata. Tää oli min spelee meillä. Tänne min kohta mikä Across. Tällä leima se min spelee. Joo. Ja muistan tälle tolleen. Tää leimi mielamalla grafiikka.